No niin, nyt on päästy Kantalahteen ja ruvetaan tankkaa vehkeet täyteen ja heitetään majoitus. Hyvä paikka pysähtyä ja tankata. Ihan jäätävän hyvät hodarit ja täällä näitä kulkukoiria pyörii kanssa. Hauska paikka. Vehkeet Toyotat kesti tänne asti. Ihme. Saisko sitä elää? Akkut aika hurjan näköisiä. Täällä on joku pentue odottaa. Tää on ihan kulkukoiria kaikki. Joo, se on hele. Tankataan vähän se. Noin 400 litraa kaikkiin vehkeisiin yhteensä. No niin, nyt ollaan Tumanissa ja vehkeet on pakattu. Ollaan kyllä keskellä, ei mitään. Tavaraa on sitten niinku sen näköisesti, että ihan koitais menossa pitemmällekin reissulle. Että rupee nämä nelikot näyttää aika pieniltä vehkeiltä. Miten se Hannu menee? Hyvin menee, kun tuota navigaattoria rassaa tässä. Ja ollaanko me tallessa vielä? Ollaan ihan kuule oikealla paikalla. Reitillä. On sitä venäläisilläkin roina. On perhovehkeet, saadaan hyvällä tuurilla. Täällä rupeaa olla vähän paremmat navigointivehkeet. Sitten mennään muutaman päivän tuolla jossain. Ihmetellään, että mistä saadaan kyyti takaisin Murmanskiin. No niin, ei muuta kuin lähtee liikkeelle. Kyllä on nyt sen näköistä maisemaa, että tätä kun pari päivää mennään tällaista, niin täällä ei paljon risut ja kepit on haittanut. Tää on niinku tyhjyyttä silmän kantamattomia. Aivan siis käsittämätöntä. No niin, siinä Heikko Hermosimmas rupesi heti, tuosta minä menen. Tässähän sen näkee, miten siinä käy. Nyt se kaataa tuo mönkiä vielä. On kyllä melko homma. Alkaa kiroilu. Pistää neliveto päälle! Neliveto! Sulle ei vetä edupyörät! Se menee paljon paremmin neliveto päällä!
Nyt. Se oli ympäri ja 5 kierrosta rullas pyörimällä alas ja Diman välissä. Meina selahtoo henki. Okei. Just oli tulossa tähän näin, että otetaan tää kato mulle hinaukseen. Mä vedän sen tästä ylös. Joo. Sillä lailla. Voi perkeleen perkele. Mennään tästä. Joo. It won't flip because it's yeah. Pystyy ja kello on, tähän se on. Kello on 10:30. Tuossa matkalla monta kertaa mietin, että mitä se Timolla on toi mönkiä vähän silleen painavan näköinen, niin jumalauta, sillä on täällä koko keittiö. On kuule lettua tulee, pihvit syötiin justiin. Porsaanleikkeet. Perunat on kiehumassa. Astiastot, ohillot, kermavahdot, aivan siis kaikki. Ja sit ja ruokahaluakin on. Nelikkomiehillä niillä on kalsarit mukana, muuten niille ei ole mitään. Ei se ole ihan tosi. Nyt vähän evästä nukkumaan ja aamulla jatketaan. Ihan hyvä leiripaikka tääkin. Ihan oikee lettupannu on millä paistaa. Ikea. Eka yö leirissä ja mä jatkoin käydä hakee vähän kalaa tosta joesta. Mutta
ei oikein tullut kuin pikkusin ja keli on aivan mahtava. Otan pakkaille kamat ja lähdetään jatkamaan matkaa. Kyllä täällä kelpaa. Niinhän se tuo Hannu meinaa mennä tuon mönkien kanssa.